katsojat, nyt siirrämme juhlahumun tänne ruutitoimituksen studioon. Tinat on valettu ja kuohuviinipullot on avattu. Paitsi tietenkin tämä yksi, jonka olemme säästäneet juhlistaaksemme uuden ruutitoimituksen syntymää. Ja me puolestamme haluamme toivottaa teidät oikein sydämellisesti tervetulleeksi tälle uudelle MTV3-kanavalle. Näiden äänien myötä, jotka täältä ilmeisesti kohta tulee. Oh yeah. Hyvää uutta vuotta kaikille. Tänne vaan. Elikkä siis me, ruututoimitus, Minna Kuukka, Riita Strömmä ja Nina Honkanen. Haluamme toivottaa teille todellakin vielä kerran näiden kuohuviinien välityksellä oikein hyvää uutta vuotta. Täällä MTV-toimitalossa on juhlittu koko ilta ja yöhän on jo meneillään pitkälle. Ja MTV3-kanava on karnevaalien kautta synnyttänyt itsensä tuossa pari tuntia sitten. Mutta juhlat on juhlittu jonkun verran meidän osaltamme, koska töitäkin on välillä paiskittava. Ja siispä me tulimme tänne suoraan lähetykseen ruututoimituksen studiolle kertomaan, mitä kaikkea me tulemme tarjoamaan teille sinne kotikatsomoihin tänä vuonna. Ja muistakaa, hyvät katsojat, kaikista tärkeintä on se, että me toimimme linkkinä MTV3-kanavan ja teidän välillänne. Eli meille voi soittaa, meille voi kirjoittaa, meille voi lähettää fakseja. Ja Minna kertoo jossain vaiheessa vielä tämän päivän aikana teille, että mihin osoitteeseen, mihin numeroon te voitte sen tehdä. Ja myöskin meillä on tämmöinen yöpostisysteemi, josta Minna kertoo sitten enemmän. Näin on, mutta todellakin siitä sitten myöhemmin. Joo, mutta sitten meidän tehtävänämme on myös tehdä muuta kuin ainoastaan olla täällä studiossa, eli me nappaamme silloin tällöin kuvausryhmän mukaamme ja lähdemme seuraamaan ohjelmien tekemistä ja viemme teidät katsojat kulissien taakse näkemään, miten ohjaajat, näyttelijät ja ohjelmien tekijät käyttäytyvät silloin, kun kamera ei käy. Eli tuntoja, saatte seurata tuntoja meidän mukanamme, vaikka mitä ohjelmaa ikinä tehdäänkään. Ja olemme myöskin mukana suunnittelemassa katsojakilpailuja, kertomassa teille niiden tuloksissa ja tekemässä ihmisiä toivottavasti onnellisiksi. Näin on, mutta luonnollisesti joku meistä on tästä yöstä alkaen teidän parissanne joka ilta kertomassa illan ohjelmistosta, esittelemässä tulevaa ohjelmaa ja sitten jos hyvin käy, niin meillä saattaa olla mielenkiintoisia studiovieraita. Niitä varmasti riittää tulevan vuoden aikana, mutta mennäänpäs loppujen ohjelmiin. Eli seuraavaksi on tulossa mielenkiintoinen dokumenttifiktio ABBA The Movie, joka kertoo paikallisradio Tiskiukasta, joka on ottanut elämän tehtäväkseen saada ABBA-yhtiön jokaisen henkilön haastattelun itselleen omaan lähetykseensä, mutta ei tiedä miten käy. Mitä siinä käy, Riita? No, ilmeisesti mä en tiedä kovinkaan hyvin, mutta ainakin kuulemme hittibiisejä. Se on tärkeää. Hyvää musaa ja menoa. Näin on. Mutta kun tämä ohjelma loppuu, ei vielä sittenkään kannata sulkea vastaanottimia, nimittäin aamujen tunteina noin 5 minuuttia yli 3:30 alkaa suora lähetys On the Air. Eli tämä David Lynchin TV-farssi sijoittuu vuoteen 1957 ja tapahtumapaikkana on amerikkalainen TV-yhtiö. Ja ehkä me näemme jatkoa sille ensi kesänä. Näin on, nimittäin on suoran lähetyksen aatto ja kaikkea mahdollista saattaa tapahtua ennen kuin asiat ovat kunnossa. Elikkä yö jatkuu todellakin ohjelmassa, jatkuvassa ohjelmavirrassa, joka sitten taittuu aamuun. Aina 7:00 huomenta Suomi tulee poikkeuksellisesti nyt myös pyhäpäivänä, uuden vuoden päivänä, ensimmäisenä tammikuuta 1993. Ja herättelee jokaisen illan torkun ja pysyy niille mukana, jotka eivät ole vielä edes nukahtaneet. Se herättelee meidät. Mutta me olemme myöskin mukana siellä herättelemässä teitä sitten jossakin vaiheessa. Näin on, joten pysykää kanavalla. Jatkakaa juhlimista hurjimmin. Ja todellakin hyvää uutta vuotta kaikille! Oikein hyvää uutta vuotta! Hei, muuten noista tinoista. Niin joo. Hei, katsotaan. Mitä siellä oli? Mulla tällä iso tina. Aika mielenkiintoinen. Sulla oli varmaan tämä asunto. Iltaa, hyvät katsojat. Pidetäänpä sormet irti niistä kaukosäätölaitteista ja pysytään täällä MTV3-kanavalla. MTV launched in Finland today. CNN International would like to congratulate them and take this opportunity to wish viewers in Finland a very happy new year.